Meillä alakerrassa on 24 tuntia grillibileet. Piti tulla tekemään vähän pepperöä hemikokkia. Tänä iltana tehdään tulista katkarapukasaria ja liekitetään se niin, että horinan kattilat soi. Aina ennen kuin lähtee radalle viikonloppuna, niin on hyvä vetää kunnon mätöt alle. Jaksaa dokata paljon enemmän. Ja älä juo vettä illalla. Sitä makusapi darra aamulla. Syökää rasvaa! Syökää rasvaa! Kun sä vedät suuhus oikein tiukan kaloripommin, niin sä tunnet kuinka sun verisuonet täyttyy semmosista kimaltelevisista öljypalloista ja... Piti tulla näyttää hemikokkikeittiön vähän saatanallisia säkeitä. Nyt tulee sellaista pöperöä, että tukka taipuu. Jaha! Hemikokkin keittiössä. Jaha! Mitäs täällä? Oopa joo. Vaan että hemikokki. No hemikokki varmaan sammui joillekin. Pitää tulla tässä nyt vähän näyttämään, että miten tää homma oikein hoidetaan. Hemikokki. Joopa joo. Ruvetaan tekemään samuskaa. Jaha. Tänä iltana pirun duunaa katkarapukasaria. Katkarapukasarin valmistamiseen tarvitaan pekonia. Jalopeenoja. Paljon öljyä. Viskiä. Ja tietysti katkarapu. Eikä unohita sitä valkosipulia. Ei täältä helvetin keittiöstä löydy yhtään mitään. Viinat jäi! Tuikataan tosta noin, niin tulee hyvällä pöhinällä täysille liekki. Laitetaan reilu loraus. Katkaravut perässä. Hyvällä lämmöllä jonkun aikaa muhitetaan. Seuraavaksi lisäämme pekonin. Annetaan siinä hetkisen aikaa muhia. Tällaisen pienen iltapalan jälkeen on hyvä lähteä radalle vähän vaelaamaan. Tätä stappia. Tätä tulee olla paljon. Jallapeno kehi niin, että tulilieskat loimuaa. Ja ei kun hämmentämään. Tuolla maan alla meillä on 24H grillibileet. Siellä ei käristykseltä säästy kukaan. Öljyä vois pikkasen lisätä. Tule pois sieltä! Mun maagiset voimat ei riitä tää. Oh, yes! Tsäkä! Suolaa pitää olla aina! Ja seuraavaksi liekitys. Sitä ennen pieni siivu. Odotetaan vielä hetki, että neste kasaantuu. Kerta kiellon päälle. Nyt lähtee. Perkele! Mikä meininki? Jumatsukka, kattokaa! Tästä ei iltapala enää parane. Kyllä oli meininkiä. Siinä se nyt on. Ja seuraavaksi esille laitto. Leipä maistuu aina. Niin alakerrassa kuin yläkerrassa ja siitä välillä. Ja vielä kolmanteen mukana valkosipulin majoneesi. Ei jumalauta. Huh! Kyllä suosittelen. Tää näyttää kyllä joltain muuta, mutta ei se mitään. Pirulla on ollut aina tapana jättää pieni merkki itsestä. Ans kattoo mitä hemikokki tähän tuo. Piruviini, chiileläistä. Se on tossa. Nähdään! Se on morjens!